Ennen lajin alkua kello asetetaan kulkemaan ylöspäin 17 minuuttiin saakka. Laji 1 suoritetaan aikaa vastaan viestinä. Laji alkaa kilpailen A-seistessä lähtöviivan takana. Luvan saatuaan hän suorittaa annetun määrän viivajuoksuja, purpeliikettä ja tangon yli hyppyjä. Viimeisen tangon yli hypyn jälkeen hän juoksee lähtöviivalle ja koskettaa kilpailija B:tä, jolloin tämä voi lähteä suorittamaan omaa osuuttaan. Tätä jatketaan, kunnes annettu määrä kierroksia on täynnä tai kello on 10 minuuttia. Lajin 1 tulos on lajin käytetty aika tai tehdyt toistot 10 minuutin kohdalla. Laji 2 alkaa 11 minuutin kohdalla ja lajissa kummallakin kilpailijalla on 6-30 sekunnin aikaikkunaa suorittaa 3 ylöstyöntöä omalla valitsemallaan tyylillä. Tanko otetaan maasta. Kilpailijat suorittavat aikaikkunan vuorotellen ja nostot tulee olla hyväksytysti valmiita ennen kuin aikaikkuna umpeutuu. Kilpailijoilla voi olla 2 tankoa lastattuna ennen lajin alkua. Lajin 2 tulos on kummankin kilpailijan 5 parasta nostoa yhteen laskettuna. Sitten lähtee. Liikestandardit, viivajuoksu ja purpee. Liike alkaa urheilijan lähtiessä viivan takaa ja juosten vastakkaisen viivan toiselle puolelle. Kaikki juoksutyylit on sallittu. Viivajuoksun kääntöpaikalla urheilija käyttää rinnan ja reidet yhtä aikaa lattiassa, käsien ja jalkojen ollessa kokonaan viivan ulkopuolella. Esimerkiksi pää saa jäädä viivan päälle, kunhan edellä mainitut asiat toteutuvat. Bar over jump. Liike alkaa urheilijan seistessä tangon vieressä, minkä jälkeen urheilija suorittaa tangon yli hypyn tasajalkaa. Ylihypättävässä tangossa tulee olla isot levypainot halkaisijaltaan 45 cm. Shoulder to overhead. Ennen ensimmäistä ylöstyöntöä urheilijan tulee nostaa vapaalla tyylillä tanko maasta rinnalle. Liike alkaa tangon ollessa rinnalle ja päättyy, kun tanko on nostettu suorille käsille pään yläpuolelle. Urheilijan polvet, lantio ja käsivarren ollessa täysin ojennettuna. Kaikki ylöstöntötekniikat ovat sallittuja. Toistot tulee suorittaa yhtäjaksoisesti ilman, että tankoa lasketaan toistojen välissä olkapäiden alapuolelle.